Ai mitä? Keräileksä Minecraft-kortteja? Tee niin kuin... Patna vartio paikkoon, me lähdetään Luken kanssa seikkailulle. Tee niin kuin... Clash Royale. Tee niin kuin... Tee niin kuin... Minä on tän viikon! Niin kuin... Pif! Ei, nanna. Niin kuin... Rakas ohto. Ho niin kuin... Haloo! Niin kuin... Selkä. O niin kuin. Olivia ymmärrä, mitä rottamainen nimi toi on. Niin kuin. Q&A. E niin kuin. Pio paitoja. Myynnissä rajoitetun ajan. R niin kuin. Ripuli. Mitähän vitsiä ne oikein puhuu siellä? S niin kuin. Siitä tulikin mieleen. Mä haluun leipoa piparia. E niin kuin. Kuntia. Pitäis mulla ostaa sulle joku nosturi? U niin kuin. Tän uhkaavia. Olkaa valppaina puremaan ja raapimaan. Se niin kuin. Mä otan ihan oikein lukeskaan vuokkana. Ihan vitsi siisti. Kaksois V niin kuin. Vau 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 vau. Kaks niin kuin. Ksh. Y niin kuin. Nihe. Vitsin kotijärjestä iskä on ihan kakka. Se niin kuin. Kuitsa prosalainen O niin kuin. Oho. Metfulskia. Ä niin kuin. Käytinkaan tallen solmuun. Y niin kuin.